Lauri, mitäs kuuluu alkuvuoteen? Hyvää kiireistä kuuluu. Saatiin just Rasmus-levy valmiiksi ja tänään ollaan täällä Haavisto-konsertissa. Milläs mielellä oot täällä? No iloisella mielellä, että ollaan aika pitkälle päästy tämän meidän Haaviston Pekan kanssa, että nyt enää viimeinen rypistys, niin ollaan maalissa. Mitä meinaat tänään esittää estradilla? Vedetään mun heavy-kappale mun soolo-tuotannosta ja sellainen akustinen versio. Tuo Eikka tuli just Apojen kanssa tuolta Guatemalasta ja ne oli 5 viikon rundilla ja suoraan lentokentältä tänne näin ja kertaakaan ei olla soitettu biisiä vielä yhdessä. Katsotaan mitä siitä tulee. Jännittääkö? No kyllä jännittää, mutta tänään ei tarvi olla ihan täydellinen. Tää juttu on niin täydellinen, että ollaan täällä. Mikä tunnelma täällä on ollut? Ainakin siis hirveä määrä nimekästä kaartia. Kaikki täällä häsää ja väsää joka suuntaan. Niin mikä tunnelma takahuoneessa? No semmonen aika poreileva ja semmonen niinku jotenkin spontaani. Aika moni improvisoitoilee. Pitäisikö vetää sittenkin se biisi vai niinku, että tälleen niinku viime hetken päätöksiä ja jotenkin hyvin sille sopiva hallittu kaos käynnissä. Oletko sä itse muuten tavannut Pekkaa tai ollut hänen kanssaan tekemisissä? On paljon. Et me ollaan tuttuja jo varmaan 15 vuoden takaa. Että me ollaan Oranssi ryn kautta tavattu, joskus tutustuttu. Meidän bändi aloitteli siellä keikkoja ja Pekka oli siinä toiminnassa mukana silloin. Ja ollaan oltu siitä lähtien yhteyksissä sitten aina. Ja ihan mahtavaa nyt. Pekka on vielä päässyt ennenkin. Mä oon äänestänyt häntä tietysti kaiken näköisissä vaaleissa, mutta nyt sitten kun asettu presidenttiehdokkaaksi, vielä hienompi juttu. Miksi Haavisto? No, Haavisto on paras. Siksi. Teillä on ilmeisesti koko perhe samaa mieltä, koska Paula on myöskin esiintymässä täällä. Joo, meidän poika ei saa vielä äänestää, mutta ilmeisesti hänkin äänestäisi samaa, voisi kuvitella. Kyllä.